Työtapaturma ja ammattitautivakuutus on pakollinen vakuutus kaikille. Vakuutuksessa on 2 eri maksujärjestelmätyyppiä. Toinen on taulustomaksunen, jolloin omat vahingot ei vaikuta vakuutusmaksun suuruuteen, vaan se maksu perustuu yrityksen toimialaan ja maksettuihin palkkoihin ja sitten siihen ammattiluokitukseen, mitä yrityksissä työskentelee. Sitten on erikoismaksunen maksujärjestelmä, jossa sitten taas yrityksen omat vahingot vaikuttaa vakuutusmaksuun. Tietyn kokoiset yritykset jollain puitteissa pitää olla erikoismaksuisessa järjestelmässä ja vaikuttaa vakuutusmaksuun, niin tekijöitä on tosi paljon erilaisia eri vakuutusyhtiöillä. Meidän ei tarvitse olla päivittäin tekemisissä, että ymmärretään, että mitä kaikki mahdollisuuksia eri vakuutusyhtiöistä esimerkiksi on. Työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksen sisältö sinällään tulee laista, niin jokaisella vakuutusyhtiö on samanlaiset. Mutta sitten taas mitä tullaan maksujärjestelmiin, itse vakuutuksen hinnoitteluun, niin sit siinä taas on vaihtelua aika lailla merkittävästikin. Vakuutusmeklari, jos on asiantuntija, niin auttaa sen kilpailuttamisen ja optimoimaan sen itse vakuutuksen